En 1997, después de 150 años de historia, en ING decidimos replantear. Tervetuloa 247 podcastin pariin. Viime viikolla rullailtiin ensimmäinen jakso läpi ja nopeasti on mennyt tässä viikko, eli ollaan uuden jakson parissa ja tuttuun tapaan täällä on Ollonqvistin Marko, eli minä ja Sileni Juuso äänessä tänään. Juuso on vähän kipeänä, joten älkää ihmetelkö, jos vähän jotain yskän kohtauksia jää tuohon meidän lopulliseenkin versioon. Mut Juuso, morjesta, miten menee? Moi, ihan hyvin, kiitoksia vaan, oikein mukava viikko ollut ja taas mennään. Noniin. Meillä on tällä viikolla nyt vähän niin kuin ehkä normaalista poikkeava aihe, eli me puhutaan tästä Las Vegasin nyt niin kuin laajennusjoukkueesta monessakin mielessä. Eikä tulla niinkään keskittymään siihen, että mitä pelaajia sinne on mahdollisesti päätymässä. Ei tulla puhumaan hirveästi, jos ollenkaan, uudesta GM:stä, joka sinne nimitettiin, eli George McPheestä, vaan mennään vähän eri näkökulmasta, niin kuin meillä nyt aika usein tapana onkin, niin tätä asiaa. Ja mä voisin aloittaa nyt ihan sillä, että mulla on tässä paperilaput edessä, vähän ranskalaisia viivoja, niin muutama yleinen juttu, jonka haluan välittää lukijoille tiedoksi tuosta laajennushommasta. Elikkä nyt tosiaan toi laajennusdrafti on tuossa ensi kesänä edessä, ja sitten täytyy muistaa, että sen jälkeen on ihan normaalin tapaan vuoden varaustilaisuus. Ja se, miten Las Vegas tulee sitten sijoittumaan tuossa varaustilaisuudessa, niin NHL on ilmoittanut, että ilmeisesti näin menisi, että Las Vegasin joukkue saa samat todennäköisyydet voittaa sen arvonnan kuin kolmanneksi vähiten runkosarjassa pisteitä kerännyt joukkue. Eli jos siellä nyt on vaikka Calgary Flames kolmanneksi vähiten kerännyt pisteitä, niin tosiaan todennäköisyydet on samat. Käytännössä ottaen tarkoittaa sitä, että Vegasin joukkue tulee varaamaan vuoroilla 1-6 siellä ykköskierroksella. Sen jälkeen 2-7 kierrokset mennään sillä tavalla, että Vegasin joukkue varaa koko ajan kolmantena. Ja pointtinahan tässä on ollut koko ajan se, miksi myöskin sitten niin kuin Vegas kiilasi aika voimakkaasti Quebecin joukkueen edelle. Tietenkin täytyy muistaa toi Kanadan dollarin heikko asema tuossa, mutta tarkoituksena oli se, että tasoitellaan idän ja lännen välistä eroa. Eli nyt sitten lännessä on 15 joukkuetta ja idässä 16, ja varmaan tulevaisuudessa on tavoitteena se, että se menisi siihen 16-16 tilanteeseen. Mutta siinä oli nyt niin kuin pientä yleistä infoa tosta. Toi varaustilaisuushomma oli mun mielestä niin kuin ihan mielenkiintoinen. Tuli tässä semmonen Juuso mieleen, että mitä luulet näin spontaanisti, niin kuinka aggressiivisesti Las Vegasin joukkue tulee pitämään noista omista vuoroistaan kiinni, vai mitä meinaat, nähdäänkö paljon treidejä? Puhut siis yleisestä draftista ihan? Joo. Mä luulen, että tullaan pitämään kiinni ainakin niistä siis nimenomaan kärkivarauksista, koska oikeasti Vegas on nyt siinä tilanteessa, että tullaan uutena joukkueena, se joukkue tulee olemaan oikeasti heikko, vaikka siellä se laajennusdraft tulee olemaan heidänkin kantiltaan ihan hyvä, mutta just se, että sinne tulee niin kuin nuoria potentiaalisia 18-vuotiaita pelaajia, niin mun mielestä se on niin kuin tällaiselle oikeasti uudelle organisaatiolle, niin se on aika elinehto. Joo, mä oon ihan samoilla linjoilla, että kyllä niin kuin ne niin sanotut valmiit pelaajat, niitä on kuitenkin aika hyvin tulee olemaan tarjolla siinä laajennusdraftissa, niin ne napataan sitten sieltä, mutta sitten toi varaustilaisuus niin tulee olemaan mun mielestä todella tärkeä. Et siinä rakennetaan sitä niin kuin joukkueen tulevaisuutta, ja toivon mukaan McPhee on fiksu ja hoksaa niiden merkityksen, ja varmasti hoksaakin, et vaikka onkin kritiikkiä saanut, ja nyt niin kun tämä nimitys tehtiin, niin sen jälkeen monet on kaivannut näitä Philip Forsbergin ja tämmöisiä kauppoja esille, mutta se on aika eri tilanne, kun sä pääset rakentamaan joukkuetta ihan täysin alusta alkaen. Joo, se on just näin. Ja sanoit, että ei puhuta hirveästi McPheestä, mutta sen haluan sanoa hänen tyylistään, kun lueskelin just se, kun nimitys oli vasta tulossa, niin totta kai siinä on Forsberg-treidit ja muutenkin tehnyt huonoja ratkaisuja, mutta McPheellä on myöskin ne omat hetkensä ollut, ja hän on todella aggressiivinen GM, eli hän ei pelkää tehdä ratkaisuja. Niin se tuo taas sitten pikkusen uutta aspektia tähän asiaan. Joo, ja nyt sitten kun puhutaan tästä Vegasin joukkueesta, niin siis sillähän on paljon todistettavaa. Se tulee niin kuin, sen pitää tulla tuohon sarjaan vähän niin kuin silleen uhmaten. Ja McPhee on siinä mielessä hyvä GM, että niin kuin sanoit, niin on kuitenkin aggressiivinen GM.
Ja nyt tosiaan tommonen tilanne, että sä pääset täysin niin kuin tyhjästä rakentamaan itse täysin sun oman näköisen joukkueen, niin siis sehän on niin kuin loistava mahdollisuus kenelle tahansa. Ja McPhee tuossa olikin nimityksen sen jälkeen sanonut, että tämä on ihan täysin niin kuin unelmapesti. Joo. No, se on hänen näköisensä pesti mun mielestä. On. Mutta sen verran tuosta pitää mainita, että hiukan toi valinta siinä mielessä ihmetytti, että esimerkiksi siellä oli annettu Las Vegasin joukkueelle neuvotteluoikeus Dale Tallonin kanssa, joka siis on Blackhawksin omaa imperiumia ja nyt sitten Panthersissa samaa hommaa tehnyt, niin Vegasissa ei mun ymmärtääkseni edes lähdetty neuvottelemaan Tallonin kanssa. Ei lainkaan, eli neuvotteluoikeus tuli, mutta sitä ei käytetty hyödyksi. Mä en tiedä rehellisesti, mikä tämä syy tässä on, mutta ihmettelen sitä syvästi. Mutta siis jotain tuosta Tallonista täytyy olla, että niin kuin tästä ollaan puhuttu koko ajan sen ylennyksestä Panthers-organisaatiossa, niin todellisuudessahan siinä on se, että sitä ei enää haluttu pitää GM-nä. Sai aikanaan Blackhawksista kenkää oman nukkumisvirheensä takia, että siis se on jotenkin hämmentävää, mutta ei jatketa tästä, vaan siirrytään nyt sitten niin kuin tosi mun mielestä ainakin mielenkiintoiseen aiheeseen, eli siihen, että miten tämä Vegasin joukkue, miten se tullaan ottaa vastaan ja minkälaiset sen niin kuin menestysnäkymät on. Ja mun mielestä niin kuin ensimmäinen tärkeä pointti tuossa on se, että Vegasiinhan ne on kauan aikaa halunnut ammattilaisurheiluseuran sinne. Ja ongelma on ollut tämä uhkapelimarkkina, eli kaikki nyt tietää, mitä on Vegasi, on siellä sitten käynyt tai ei. Mutta se, että se kasvaa koko ajan kaupunkina, siellä on tavallaan potentiaali olemassa sille menestykselle ja sille, että se seura saadaan toimimaan. Mutta sitten taas niin kuin toi NHL:n aiempi laajennushistoria, eli Arizona, Atlanta, niin ei hirveän hyvää jälkeä ole tehty. Ei, mutta mä olen sitä mieltä, että varsinkin jos puhutaan parista ensimmäisestä kaudesta, mitä Las Vegasista tullaan pelaamaan jääkiekko, niin se potentiaali on aivan valtava. Eli Arizona, Atlanta, esimerkiksi Carolina, niin siellä on kuitenkin ollut valmiina se pohja. Tietenkin Carolina pelaa raleissa ja sielläkään nyt ei hirveästi näitä ammattilaisurheilujoukkueita ole, mutta pointti on justiinsa se, että näissä kaupungeissa on muuta huippu-urheilua. Las Vegasissa ei sitten tällaista kamalasti ole. Eli se potentiaali tulee siinä, että ihmisiä varmasti kiinnostaa, että tulee isosta 4 liigasta yksi joukkue sinne kaupunkiin. Se kiinnostaa ainakin 2 ensimmäistä kautta aivan takuun varmasti, mutta sen jälkeen se on sitten taas niin kuin organisaation käsissä, että miten siitä mennään eteenpäin. Joo, ja siis jos tuossa katsotaan sitten niin kuin noita aiempia niin kuin joukkueen lisäyksiä, että on tullut Nashville Predatorsia, Minnesota Wildia ja Columbus Blue Jacketsia, niin se, että se pitää saada se joukkue menestymään heti. Ja nyt mun mielestä niin kun Vegasin suunnalla, niin siihen on oikeasti olemassa mahdollisuudet, koska se, että se laajennusdrafti tulee mahdollistamaan tosi hyvän joukkueen rakentamisen, niin se täysmahdollisuus on siihen, että se saadaan onnistumaan toi projekti. Mutta sitten tullaan mun mielestä niin kuin hyvin kaksiteräiseen miekkaan. Eli joo, se kiinnostaa ihmisiä siellä varmasti alkuun. Siellä on ihan älyttömät määrät turisteja, jotka niinku, ne tulee Vegasiin hakeen elämyksiä ihan täysin. On se sitten jääkiekko tai mitä tahansa. Yleensä se on vähän muuta kuin jääkiekko, mutta katsotaan sitten tulevaisuudessa. Mutta toisaalta tuolla onneksi Jenkkien puolella, niin siellä saa esimerkiksi pissejä juoda ihan kohtuullisen avoimesti lätkämatseissa, että se on ihan positiivinen. Mutta mulla tulee se vaan, ja mä en ole päässyt tästä niinku ajatuksesta irti, niin mulla tulee koko ajan mieleen se, että miten sinne saadaan synnytettyä fanikulttuuri, jos siellä on niin sanotusti joka matsissa eri fanit. Eli tuleeko se niin kuin, se pitäisi mun mielestä saada alkuun lähtemään heti sille linjalle, että sitä markkinoidaan myös niille oikeasti paikallisille ihmisille siellä. Et se ei saa mennä siihen, että kasinot lahjoittaa tyyliin niin kuin lippuja hotellivarausten yhteyksissä ja tämmöisissä, vaan siitä pitää tehdä heti toimiva markkina. Et se ei saa riittää, että siellä oikeasti niin kuin tulee tuloja seuralle, vaan se, että miten siellä pystytään niin kuin fanikulttuuri synnyttämään, niin se on mun mielestä ihan niin kuin äärimmäisen tärkeä ja tosi haastava kysymys. On, ja vaikka markkinointimerkonomi onkin koulutukselta, niin toi on sellainen paikka, mihin en välttämättä haluaisi joutua, eli niin kuin markkinoimaan Las Vegasin jääkiekkojoukkueita paikallisille katsojille, koska se on oikeasti,
se ei ole tekemätön paikka, mutta se on hyvin lähellä sitä. Ja mä en tiedä rehellisesti sanottuna, mitkä ne keinot tulee olemaan sitten seuran sisällä, että se oikeasti saataisiin just tämä sun mainitsemas fanikulttuuri synnytettyä sinne, koska se on todella haasteellinen paikka. Katsojahan sinne saadaan, mutta se on sitten seurastakin kiinni tietysti, että mikä se tapahtuma on ja mikä se meininki ihan oikeasti siellä, että kuinka helppo sinne on tulla kannustamaan sitä niin kuin Las Vegasin joukkuetta, mutta se, että siellä oikeasti olisi joku, no ei nyt ihan rumpuryhmä, kun Pohjois-Amerikasta puhutaan, mutta kuitenkin tällainen, niin kuin, että siellä fanitetaan ihan oikeasti sitä seuraa, niin se tulee olemaan, niin kuin, että miten se tehdään. Joo, ja siis se, että kyllähän se sitten niin kuin mun mielestä kulminoituu tosi isosti siihen menestykseen, että jos katsotaan niin kuin Kalifornian suunnalle esimerkiksi, niin en nyt osaa tästä ulkomuistista heittää, että kauanko Kings meni ilman mestaruuksia, mutta siellä on vähän samanlainen tilanne, että ei todellakaan ollut niin kuin ihanteellinen markkina-alue jääkiekolle. Mutta kun siellä tuli se menestys, niin tällä hetkellähän niin kuin Kings-faneja pörrää joka paikassa. Mä katsoin jossain vaiheessa, olikohan se Jimmy Kimmelin joku tämmönen pätkä netissä, jossa se Kings oli ollut jo ulkona pudotuspeleistä pidemmän aikaa. Finaalit oli päättynyt. Ja Kimmel lähti Los Angelesin kaduille kysymään. Lähti kysymään sinne ihmisille, että miltä tuntuu nyt, kun niinku tuli Stanley Cup. Ja sitten porukka hehkutti sitä, että joo, että täällä on ollut kaduilla paljon porukkaa. Ja todellisuudessa Kings oli mennyt ykköskierroksella ulos. Mutta mä tarkoitan sillä tätä, että joka tapauksessa niitä kiinnosti se seura. Siellä oli Kingsin paitaa päällä ja tämmöistä. Eli se on se tärkein, ihan sama mikä niiden fanien asiantuntemus on, niin se on se tärkein, että niitä paitoja vilisis siellä katukuvassa, ihmiset tietäis mikä se sun oma seura on, mutta se vaatii sen menestyksen. Ja nyt tullaan toiseen oleelliseen pointtiin. Eli niin kuin mä sanoin tuossa, niin Las Vegas on kauan aikaa halunnut näitä ammattilaisjoukkueita. Ja nyt NHL:stä tulee se, joka ottaa ensimmäisen askeleen. Ja ihan salettiin, tää jää viimeiseksi askeleeksi. Eli sinne tulee, mä oon ihan 100 varma siitä, että sinne tulee NBA-seura, sinne voi tulla NFL-seura, sinne tulee muita näitä ammattilaissarjajoukkueita. Ja nyt NHL on tartuttava todella nopeasti tähän, niiden on pakko ottaa se jalansija siellä, koska sitten taas mietitään, että Jenkeissä, mikä kiinnostaa enemmän, koris, jenkkifutis, NHL. Niin NHL tulee viimeisenä. Sulla on ihan loistava pointti, mutta siis nyt kun se jää on rikottu nimenomaan siellä Las Vegasissa, että nyt se ammattilaisurheilujoukkue tuodaan sinne, niin aivan takuu varmasti, niin kuin sanoitkin, niin muut lajit, liigat on myöskin kiinnostuneita tästä, niin tämä on tapa, ja se on aivan varma homma, että niin kuin ihmisiä kiinnostaa tämä jääkiekko siellä nämä ensimmäiset pari kautta, eli se niin kuin tuo kyllä rahaa. Se ei ole mikään niinku rahareikä ja se on niinku menestyvä organisaatio, ainakin ne 2 ensimmäistä kautta. Ja muut reagoi tähän hyvin nopeasti ja yhtäkkiä siellä on luultavasti joku NBA-seura samassa hallissa, niin sulla on aivan totaalisen hyvä pointti. Ja se varmasti on, niin kuin, kyllähän NHL tiedostaa, että ne on ottanut tässä ison riskin. Mutta se on myös yhtä lailla iso mahdollisuus, että vaikka tässä niin kun, meillä on pointtina nyt tässä meidän keskustelussa se, että me tuodaan positiivisia ja me tuodaan negatiivisia asioita ja yritetään päästä jonkinnäköiseen lopputulemaan siitä, että miltä ne oikeasti ne mahdollisuudet näyttää. Mutta sen mä vaan sanon, että niille ei ole oikeasti varaa odottaa yhtä pitkään pudotuspelejä kuin oli Columbus Blue Jacketsille. Ei missään nimessä. Ja mun mielestä, sulla on ehkä enemmän tietoa, mitä nämä menneet laajennusdraftit on ollut, koska siellä on esimerkiksi vuonna 2000 varas 2 joukkoa, että ne oli pikkusen tiukemmat ne säännöt, niin se joukkueen kasaaminen oli huomattavasti vaikeampaa. Las Vegasillahan on ihan ultimaattisen hieno paikka nyt päästä niin kuin siinä laajennusdraftissa varaamaan oikeasti hyviä pelaajia. Ja se on huomattavasti todennäköisempää, että Las Vegas tulee menemään vaikka 5 kauden sisään pudotuspeleihin, mihin Columbus ei todellakaan kyennyt. Joo, ja siis se pitääkin tapahtua. Se 5 kauttakin saattaa olla jopa liikaa. Mutta se just, että toi on mielenkiintoinen nähdä sitten taas, että kun puhuit noista aiemmista laajennusdrafteista, niin siellähän nähtiin jonkin verran sitä, että esimerkiksi San Jose Sharks, niillä oli niin paljon pelaajia, jotka ne halusi suojata, että ne ei pystynyt Evgeni Nabokovia silloin suojaamaan. Niin ne heitti, en nyt muista oliko Minnesota vai mun mielestä Minnesotan suuntaan ylimääräisen varausvuoron ihan vaan sen takia, että ne ei nappaisi sieltä Nabokovia. Nyt vähän änkyttää, mutta ei se mitään. Eli tämä on mielenkiintoinen pointti kans tuossa laajennusdraftissa sitten, että miten paljon siellä tullaan näkemään tällaista, mun mielestä vähän niin kuin harmaalla alueella liikkumista, eli pikkusen mennään niin kuin sääntöjen rajamailla, mutta bisnestä. Kyllä. Ja se on mielenkiintoista nähdä, että
mihin syötteihin Las Vegas sitten loppujen lopuksi tarttuu. Koska siellä on oikeasti nyt mahdollista kasata hyvä joukkue heti alusta lähtien. Nyt tosiaan otetaan sitten vähän tarkemmin taas katsausta tuohon laajennusdraftin puoleen, eli katsellaan vähän sitä, että miten homma siellä tulee toimimaan. Eli käydään hieman tiettyjä asioita läpi. Toki tässä vaiheessa täytyy sanoa se, että mitään virallista tietoahan ei ole siitä, että millainen toi laajennusdraft tulee olemaan, mutta hyvin pitkälti niin kun tiedetään pääpiirteittäin ainakin, että miten se tulee menemään. Otetaan nyt ihan päivämääriä. 30 tämänhetkisen seuran, jotka siis pelaa NHL:ssä, niin niiden pitää suojata haluamansa pelaajat 18. kesäkuuta. Kun 17. ja 18. päivä vaihtuu Suomessa, niin sillä hetkellä. Ja siitä sitten mennään 4 päivää eteenpäin. Eli 21. 22. kun vaihtuu vuorokausi, niin silloin tiedetään sitten näillä näkymin, minkälainen joukkue Vegasissa tulee olemaan. Toihan menee sillä tavalla, että tässä on nyt niin kuin oikeastaan 3 skenaariota sen suhteen, että miten tämä pelaajien suojaus tapahtuu. Eli A-vaihtoehto on se, että suojataan 7 hyökkääjää, 3 puolustajaa ja 1 maalivahti. B-vaihtoehto se, että 8 kenttäpelaajaa ja 1 maalivahti. Ja sitten C mukailee B:tä, eli niin kuin 4 hyökkääjää, 4 puolustajaa ja 1 veskari. Mutta joka tapauksessa sitten, että siellä on tämmöinen poikkeus tulee olemaan, että ensimmäistä tai toista vuotta NHL:ssä pelaavia pelaajia ei tarvitse suojata. Kuten ei myöskään varauksia, joilla ei soppareita ole. Eli tosiaan muutamia niin kuin mielenkiintoisia pykäliä. Ja Vegasin joukkue tosiaan se tulee ottamaan maksimissaan 1 pelaajan per joukkue. Ja kokonaisuudessaan joukkueessa tulee olemaan sen laajennusdraftin jälkeen 14 hyökkääjää, 9 puolustajaa ja 3 maalivahtia. Tästä tullaan itse asiassa aika mielenkiintoiseen tilanteeseen sillä tavalla, että tuossa puhutaan nyt siis 26 pelaajasta, mitä Vegasin joukkueen pitää napata, niin se, että löytyykö 26 pelaajaa, jotka ne haluaa ottaa. Eli hommahan menee sillä tavalla, että kun palkkakatto on nyt että tällä tulevalla kaudella 73 miljoonaa, niin 60-100% siitä pitää käyttää näihin niin kuin pelaajien palkkoihin. Eli tarkoittaa sitä, että siellä voi tulla pelaajia, joilla ei ole sillä hetkellä sopparia, kunhan vaan niin kuin se joukkueen kokonaisarvo täyttää tuon tietyn asetetun ehdon. Eli siellä voi tulla pelaajia, joita Vegas ei niin sanotusti tule kuitenkaan koskaan kiinnittämään. Eli saattaa jättää vapaille pelaajamarkkinoille tilaa ja niin kuin pelivaraa ylipäätään. Joo, siis mun mielestä tässä on niin kuin, paljon on puhuttu laajennusdraftista, mutta ei ole ikinä otettu vielä edes sitä huomioon, että siinä on kuitenkin aika pian sitten vapaat markkinat vielä edessä. Se on niin kuin jäänyt tosi vähälle huomiolle. On, ja se on tosi mielenkiintoinen pointti tossa, että en ole itsekään niin kuin, eilen kun vähän tein pohjatyötä tätä meidän podcastia varten, niin yllättävän paljon oppi vielä asioita tästä tulevasta laajennusdraftista, ja sitä kautta tuli sitten mieleen nimenomaan tämä vapaat pelaajamarkkinat. Se on mielenkiintoista nähdä, että mitä McPhee tekee, että pyrkiikö se ottamaan paljon tämmöisiä pelaajia, joilla loppuu sopparit niin kuin nyt tämän tulevan kauden jälkeen. Eli ne niin sanotusti käväsee Vegasin joukkueen palkkalistoilla, ja that's it. Ja siis sehän on ihan täysin mahdollista, varsinkin kun McPheestä on kyse. Niin kuin mainitit tuossa, niin aggressiivisuus. Joo, ja siis mun mielestä se on ihan, jos ei siellä ihan oikeasti siinä laajennusdraftissa ole sellaisia pelaajia, niin kuin, mitkä Las Vegas kokee omikseen, niin, tai siihen, että heillä olisi tulevaisuus organisaatiossa, niin minkä ihmeen takia he ottaa sitten sellaisia pelaajia väkisin, jolla on sitä sopimusta vielä jäljellä. Koska siinä on kuitenkin sitten se, totta kai se on riski, mutta siinä on kuitenkin se vaihtoehto, että sieltä vapaalta markkinoilta löytyisi parempia pelaajia. Joo, ja mä väittäisin, että se, että miten nuo vapaat pelaajamarkkinat on kehittynyt tässä vuosien varrella, niin jos verrataan tuohon aiempiin laajennusdrafteihin, niin ihan varmasti niin kuin sieltä on paljon opittu niin kuin negatiivisen kautta positiivista, eli että kannattaako sitä joukkuetta rakentaa niin sanotusti täysin sen laajennusdraftin kautta, vai ladataanko enemmän sitten niitä panoksia sinne niin kuin itse vapaille pelaajamarkkinoille. Semmoinen pieni pykälä vielä tosta, eli tämä oli nyt tullut tosi luotettavalta lähteeltä tieto siitä, että kun NHL:ssä on nämä NMC- ja NTC-pykälät, eli NTC-pykälä tarkoittaa sitä, että pelaaja pystyy ainoastaan niin kuin vaikuttaa siihen seuraan, että mihin se tulee päätymään, jos se kaupataan, eli silloin se esimerkiksi 10 joukkueen lista. NMC
tarkoittaa sitä, että sua ei voi siirtää ilman sun lupaa mihinkään, eli no movement clause. Niin tosiaan nämä NMC-pelaajat, no movement clausella varustetut, niin ne on ainoastaan niitä, jotka täytyy suojata, jos niillä on soppari vielä jatkumassa. Mutta sitten muuten on niin kuin vapaata riistaa, ja tämä tarkoittaa positiivisia asioita sitten niin kuin, vaikka nyt esimerkiksi Tampa Bay Lightningille. Mutta joo, siinä nyt taas vähän niin kuin yleistä tietoa tuosta. Tämä on aikamoinen informaatiopläjäys, mutta mä haluan sen, että meidän lukijat on täysin perillä siitä, että mitä tässä on tapahtumassa. Ja tietenkin itsekin halutaan olla perillä siitä. Joo, ja miten sä sanoitkin just, teit eilen tätä informaatiopläjäystä, niin opit uusia asioita, niin kyllä mä sanoin, kun toimitit tiedoston mulle, niin en ollut ihan täysin näköjään itsekään perillä, että miten tämä homma tulee todellisuudessa toimimaan. Ja näähän saattaa loppujen lopuksi vielä muuttuakin, mutta nämä on siis nämä kaikki asiat, mitä nytkin puhutaan, niin nämähän on niin monesta lähteestä tullut, että voidaan puhua lähes 99% todennäköisyydestä. Joo, että siis kyllähän ne on oikeasti pieniä yksityiskohtia, mitä tuossa tulee muuttumaan, jos muuttuu. Tai no niin, täällä nyt on asioita, jotka pitää vielä varmistaa, että on muutamia eri skenaarioita olemassa. Mutta se, että pääpiirteittäin se nyt tiedetään, että missä mennään. Ja ihan rehellisyyden nimissä on sanottava se, että meillä oli ajatuksena Juuson kanssa puhua tässä enemmänkin siitä, että miltä nämä joukkueet tulisi, Vegasin joukkueet tulisi näyttämään. Mutta sitten tosiaan alkoi tulemaan sen verran paljon informaatiota esille, mihinkä mekään ei oltu törmätty, että päätettiin lähteä vähän eri linjalle. Mutta sitten semmoinen yksi asia, mikä tuli tuossa vielä vähän niin kuin tuohon Vegasiin kaupunkina ja siihen, että se on uusi seura ja se kaikki fanikulttuuri ja tällainen siellä, että miten se tulee toimimaan, niin yksi asia, mikä tuli mieleen, niin mikä on pelaajien halukkuus mennä Vegasiin? Eli siis onhan se hieno kaupunki monessa mielessä ja siisti paikka, mutta ihan oikeasti ne, jotka haluaa pelata jääkiekkoa ja haluaa menestyä ja olla perinteikkäissä seuroissa, niin mikä niiden halukkuus on mennä Vegasiin? Mä meinasin just sanoa, että se on niin persoonasta kiinni. Totta kai luultavasti joko Evander Kane olisi ihan mielellään menossa Las Vegasiin, mutta siinä mennään sitten taas siihen ongelmaan, että kannattaako raipulipoikia ottaa lainkaan seuraa, koska siellä on sitten riskit olemassa. Siis todelliset riskit. Et se on niin persoonasta kiinni mun mielestä, että halutaanko sinne mennä vähän niin kuin elämään hyvää elämää ja pitämään vähän siinä jääkiekon ohella hauskaa, vai halutaanko oikeasti menestyä ja pelata niin kuin intohimoisten fanien eessä? Joo, ja siis toi on tosi tärkeä pointti, mitä McPheenkin täytyy ottaa huomioon. Et tässä nyt on parina viime kesänä sattunut yhtä sun toista niin kuin NHL-pelaajien osalta, että sitä on käyty vähän Vegasissa sekoilemassa ja ties missä. Et se on tavallaan semmoinen kortin kääntöpuoli tossa, mikä itse tavallaan mietityttää, mutta tuskin siis voisi kuvitella, että niin kuin McPheen ihan selkeä niin kuin idea on se, että sinne ei tule tällaisia raikulipoikia, eli ne riskit minimoidaan. Mutta sitten pitää muistaa vielä sellainen mielenkiintoinen fakta, että Las Vegasin tehdään myöskin vieraspelireissuja. Ja se on sitten taas toinen näkökulma. Joo, ja siis sen voi ainakin niin kuin varmasti taata, että siis niistä kyllä mä väittäisin, että Pohjois-Amerikassa tällä hetkellä kaikki NHL-fanit, niin kyllä siellä niin oikeasti kaveripurkassa mietitään, että koska me mennään sinne. Ei, että mennäänkö, vaan koska mennään. Ja siis siitä tulee oikeasti semmoinen elämänreissu, että jätetään nyt pohtimatta se, että mitä siellä muuta tehdään. Mutta siis joo, se on ihan saletti homma, että ne ainakin tulee sitten pitämään siellä hallissa elämää. Mutta tätä kautta mulla kävi tuossa mielessä semmoinen ajatus, että tuleeko siitä Vegasin joukkueen kotihalli vai tuleeko siitä vierasjoukkueen? No se on taas, että mikä siellä on vastassa, että muistan kyllä jo paljon Red Wingsin otteluita kattoneena, että aikanaan tuolla Panthersin kotiluolassa, niin kyllä siellä enemmän Detroitin punaisia paitoja oli kuin Floridan kotipaitoja, ja näitä tapauksia oli myös muuallakin, että kyllä mä pahoin pelkään, että sitten kun lähdetään vaikka Montrealista pikkureissuun, niin kyllä siellä pitää sitten vierasfanit enemmän nähdä kuin kotifanit. Todennäköisesti, koska se reissu joka tapauksessa on jo lähtökohdiltaan, mitä se on, niin juurikin näin. Kaveriporukka ja Vegasi, niin. Mutta hei, semmonen mielenkiintoinen homma, mikä mua ihmetyttää. Toisaalta varmaan GM pitikin nimetä ensiksi, että voidaan ottaa se seuraava askel, mutta Vegasin seuralle ei ole vielä tällä hetkellä nimeä. Ei, se on mielenkiintoinen fakta ja mehän voitaisiin vaikka vähän spekuloida, että mikä se mahdollisesti tulisi olemaan. Joo, eli mä tuossa vähän tätä Bill Foleyta, joka nyt sitten omistaa tämän Vegasin seuran, niin hiukan tutkiin hänen taustojaan. Ja hän omistaa, niin kuin hänellä on kaikkia vakuutusyhtiöitä ja ties mitä yhtiöitä niin kuin oman nimensä alla. Ja
tavallaan tämä kokonaisuus, mitä kautta hän operoi, niin se menee niin kuin yritysnimellä Black Knight, eli musta ritari. Niin ei ole välttämättä kaukaa haettua, että nimi tulisi olemaan jotain ton suuntaista. Niin. Mutta miltä se kuulostaa? Onko se... Ei se mun mielestä kuulosta hyvälle. Ja siis mun mielestä muutenkin ihan periaatteen vuoksi, niin jos lähdetään noihin sponsoroituihin nimiin, niin mä en välitä kyllä kamalasti tästä. Vaikka ei iske muutenkaan kyllä toi Black Knights niinku laikaan, mutta miten sulla? Ei se oikein toimi, ja siis mua häiritsee justiin toi business-puoli tossa. Mua häiritsee ihan suunnattomasti se, että NHL-pelipaitoihin tuodaan mainokset, ja mulla on jonkinasteinen pelko oikeasti siitä, että toivon mukaan nyt tähän joukkueen nimeen, seuran nimeen, niin ei tulla sotkemaan mitään, siis T-Mobile, tämä operaattori jätti Jenkeissä, niin senhän nimissä on nyt niinku toi uusi halli, missä sitten tämä Vegasin joukkue tulee pelaamaan, niin toivon mukaan se T-Mobile ei tule millään tasolla olemaan oikeasti siinä nimessä mukana. Siis niin kun, tää on saanut mun pään ainakin niin sekaisin tää pelipaita-mainoshomma, mä en voi sietää niin kun sitä niin kun edes ajatuksen tasolla, että mua niin kun pelottaa, että mikä on se seuraava askel, että onko se, että se on joku Las Vegas T-Mobile, se joukkueen nimi. Red Bull Las Vegas. joo, otetaan Red Bulli sinnekin vielä. Mä oon ihan täysin samaa mieltä. Mä en halua mitään tohon viittaavaa. En Black Knights, en T-Mobile, en niinku mitään tonne suuntaan. Tuossa ESPN oli mun mielestä ihan mielenkiintoisesti tehnyt, siellä tämä toimittajarosteri ja arsenaali on kohtuullisen vaikuttava, niin siellä oli vähän niin kuin jokainen, ei nyt jokainen toimittaja, mutta niin kuin näitä isompia toimittajia, niin oli jokainen niin kuin kertonut oman näkemyksensä tuosta joukkueen nimestä. Siellä tuli vastaan tämmöisiä kuin Las Vegas Bones, Las Vegas Flamingos, Las Vegas Outlaws. Ja sitten tosi mielenkiintoinen, ja tämä tuli vielä Pierre LeBrunilta, eli me molemmat arvostetaan ihan suunnattomasti toimittajana. Tuli Las Vegas Nordiques, eli Quebec Nordiques. Ja perustelu oli se, että kun tämä joukkue tullaan jossain vaiheessa siirtämään Quebeciin, kun se homma ei toimi Las Vegasissa, niin nimi on valmiiksi oikein. Joo, no siinä voidaan sitten vähän päätellä, että kuinka paljon siinä on huumoria mukana. Mutta... Onhan siinä ihan varmasti huumoria kukkaa, mutta ihan varmasti siinä on myöskin sitä pointtia, että niin kun, skeptikkoja on tosi paljon tuolla Las Vegasin joukkueen suhteen, eikä se ole mikään ihme. Ei, siis nimihän ei tule olemaan tämä, mutta niin kuin ymmärrän kyllä sen, että siinä on ne riskit, että voidaan ottaa se uudelleen sijoittaminen aika nopeasti. Kyllä. Sitten täällä löytyi vielä Las Vegas Rat Pack, Las Vegas Dealers. Dealers ihan sen takia, että kun se voisi olla enemmän gamblers, mutta kun ne häviää enemmän kuin dealerit siellä, eli jakajat pöydissä, niin tämä oli perusteluna Scott Powersilla. Sitten on perus Las Vegas Sin ja bonusvalintana ESPN:ltä Las Vegas Strippers. Mistähän mahtaa toi nimi tulla? Ei mitään kärryä. Sitten mä itse asiassa kuulun yhden kanssa Las Vegas Aces, eli niin kuin ässät. Ja se oli mun mielestä niin kuin ihan mielenkiintoinen mun mielestä. On tossa muitakin. Esimerkiksi itselle iskisi Las Vegas Outlaws. Se olisi jotenkin sellainen, niin kuin, se olisi nimenomaan se villilänsi. Joo, mä menisin just sanoa, että mun mielestä se että niin kuin ihmiset ottaisi sen omakseen, niin siis sehän on tosi tärkeää, että miltä siellä tulee näyttää peliasu, miltä se logo tulee näyttää, mitä se nimi kertoo siitä. Ja niin kuin tällaiset Rat Packit, eli rottalaumat ja dealerit ja syntinen Las Vegas, niin ne ei mun mielestä toimi. Mutta tuo Outlaws, mä pystyn kuvittelemaan sen logon. Niin kun, ja just se, että se henkii sitä, siis kun se iskostuisi heti sitä kautta, että kun se henkii sitä Pohjois-Amerikan historiaa, se henkii sitä villiä länttä. Ja se on paikallinen nimi. Ja mun mielestä kaikki niin kuin kasinoon liittyvä, kaikki tällainen, niin ne voi heittää saman tien niin kuin roskakoppaa, koska ei ne oikeat paikalliset tuskin siinä niin kuin koko ajan missään kasinoilla helvet. Se on turistien hommaa se. Että siitä pitää tulla nimenomaan se paikallinen, toi Outlaws niin kuin iskee ainakin henkilökohtaisesti muuhun. Joo, ja siis sehän on itse asiassa tosiasia, että nämä paikalliset ihmiset, niin nehän asuu tämän niin sanotun turistialueen ulkopuolella. Ei ne siellä niin kuin sillä tavalla vietä aikaansa. Ja siis se, että iso osa Las Vegasissa asuvasta väestöstä on turismin parissa töissä, eli ne on koko ajan käytännössä jotain kasinojen kanssa töissä, niin ihan oikeasti se, että sinne lykättäisiin kasinoon liittyvä nimi, niin siis se olisi siinä vaiheessa kuopattu toi koko homma. Samaa mieltä, ihan täysin samaa mieltä.
Mutta mennäänkö me nyt molemmat, että Las Vegas Outlaws on niin kuin paras vaihtoehto? Joo, siis kyllä mä tästä listauksesta, ja täytyy sanoa oikeasti, että vaikea kyllä keksiä niin kuin parempaa. Ja just se, että tuossa ei ole sitä kasinoa mukana, tuossa ei ole sitä uhkapelimaailmaa. Tai no okei, jos nyt mietitään Outlaws, niin lainsuojattomia ehkä siihen aikaan on kuulunut se uhkapelaaminenkin sinne, mutta kuitenkin pointtina se, että ei liity tähän niin kuin nykyiseen kasinomaailmaan. Ei, ja se on nimenomaan sitä paikallista historiaa. Niin on. Mutta joo, tässä oli nyt meidän hieman erilainen podcasti. Toivottavasti maistuu kuitenkin. Mä tiedän, että tämmöinen informaatiopläjäys niin ei nyt välttämättä ole niin tunteita herättävä ja niin mielenkiintoinen kuin toivon mukaan normaalisti meidän keskustelut, mutta tämä oli ihan puhtaasti siksi, että me nähtiin tämä tarpeellisena ja uskoisin, että kun meillä on niin intohimoinen, fanaattinen toi lukijakunta, niin tämä varmasti niin kuin kelpaa jokaiselle, että saa tavallaan lisätietoa vielä siitä, että miten se homma menee ja niin kuin alkaa ehkä just pohtimaan eri näkökulmista, että mitkä on ne menestysmahdollisuudet ja miltä se niin kuin tulevaisuus siellä Las Vegasissa näyttää. Mutta hei, mä luulen, että meillä oli nyt tämä podcasti tässä ollut jotenkin hirveän vaikeaa tänään tuottaa sanoja ulospäin. Hei, ennen kuin lopetat, mulla on yksi kysymys sulle. Kerro. Mitä mieltä sä olet oikeasti tästä, että Las Vegas liittynyt NHL ja jääkiekkopelätälle? Onko se sun mielestä hyvä vai huono asia? Mä ymmärrän sen, että miksi toi päätös tehtiin, mutta ja siellä on olosuhteet, siellä on valmiina halli, kaikkea tämmöistä. Mutta mä olisin siitä Quebecistä tietyssä mielessä niin kuin jääkiekon näkökulmasta pitänyt enemmän. Koska sen näki, mitä se Winnipegissä aiheutti, kun ne sai joukkueen oikeasti takaisin. Tuossa on hirveä määrä riskejä, mutta niin. No mun mielestä niin tämä oli on mahdollisesti koko jääkiekon kannalta voitto. Mutta siis joo, jos tunteella mennään ihan, niin kyllä mä haluan nähdä vielä Quebecinkin takaisin. Se on ihan, koska siellä sitä on odotettu niin pitkään, mutta niin kuin siis yleisesti ottaen tämä on niin kuin taas jääkiekolle mahdollisuus laajentaa sitä niin kuin reviiriään Pohjois-Amerikassa ja se on mun mielestä ihan positiivinen homma, mutta kyllä mä haluan niitä perinteikkäitäkin kaupunkeja takaisin. Oli se sitten Quebec tai joku tahansa. Tuossa oikeasti on pointtia, että niinku, jostain hänen perinteet pitää aloittaa. Toivon mukaan Vegas on nyt niinku uusi perinne niin sanotusti. Niin, vähän erilainen perinne, mutta perinne kuitenkin. Siis mä toivon kaikkea hyvää, ei ole niinku siitä kiinni. En ehkä välttämättä olisi vaan itse tätä valintaa tehnyt, mutta onneksi ei tarvitse ollakaan päättämässä näistä asioista. Joo, ei ole välttämättä ihan helppo olla siinä niinku äänestyspöydässä, että no, mitäs nyt pojat tehdään. Ei todellakaan. Yes. Muita kysymyksiä mulla ei. Ei mitään, me päätellään sitten tähän ja ensi viikolla palaillaan sitten vähän perinteikkäämmällä kaavalla podcastien pariin. Ja hei, semmoinen tähän loppuun, että me pyritään näistä perjantaista pitämään kiinni, mutta koska me ei olla mikään ESPN, että meillä olisi tuossa heittää 10-20 toimittajan listaukset nimiehdotuksista ihan vaan huvikseen, niin joskus meillä voi ehkä viivästyä päivällä 2, mutta joka tapauksessa kerran viikossa pyritään tulemaan aina. Juurikin näin. Yes. Kiitoksia. Hyvä. Kiitoksia. Moro. Moi. En 1997, después de 150 años de historia, en ING decidimos recuperar